Missä minun tiimi on? Täällä on tiimi. Missä tiimi? Yksi buddua. Mahtavan näköinen. Tervetuloa tässä meidän Linda-robottimme, joka on siis vuoden 2014 vaarallisin robotti ikinä. Ja tarkoitus on ampua noita vessapaperihylsyistä tehtyjä kohteita. Ja nyt kokeillaan siis tässä manuaalivaihdetta, että pääohjelmoija Erik tässä ampuu kohteita ja etsii kohteita. Joo, kameran kanssa on ollut pieniä ongelmia, mutta katsotaan, että se nyt on semmoisessa scan-movissa. Se skannaa ympäristöä ja katsoo, että löytyykö sieltä mitään niinku punaista. Kuten näkyy sit kamerastakin hyvin, että toi kameran valo välkkyy punaisena tai niinku on koko ajan kirkkaa punainen. Ja sit se niinku alkaa kun se huomaa sen, niin se alkaa suunnistaa pikkuhiljaa sitä tähtäensä siihen kohteeseen. Tässä on pokeri käynnissä, valittiin uudelleen peli. Tässä on 3. peli jo menossa. No niin, hyvä. Niin te valitsitte jonkun, niin pokeri. Pokeri on valittu ja sieltä tässä 2 peliä kerkes mennä jo. Sieltä painettiin, että pelaa uudelleen ja sit se ottaa uusilla mutta samoilla pelaajilla uuden pelin. Vaikeasti sanottu. Paskavehje. Tää oli meidän slogani tässä tosissaan, että paskavehje. Mutta tuli tehtyä kuitenkin. Mutta tuli tehtyä, se on ihan hyvä lisäys. Ehkä Ilmari saattaa muistaa, että käy nopeasti vetää, että se vähän pidempään niitä heittelee. Laska kameran kanssa. I catch. Voitko laittaa lisää nopeasti? Se on kyllä teille. Mikä vitun nopeasti? Eli siis vasemmasta statista kaikki ohjaustoiminta tykille. Eli ei ole inverttiä, ylös on ylös, alas on alas. R1 toimii tykki ampumisena ja jokaisen kuula ampumisen jälkeen niin, on rekyyli. 100 sekuntia aikaa osuu noin 3 reikää ja tuolla on infopunasensori, joka laskee tuossa kourussa sun pisteen. Kannattaa ampua eka yksin, näkee vähän mihin se menee ja sen jälkeen sen avun lähtee tähtäilemään. Ei, sori. Ei pitää vaan arvioida. Jokaisen ampumisen jälkeen niin se on softa, joka liikuttaa noita moottoreita. Niin noin naru. Joo, siis noita tykkiä liikuttaa noin moottorit. Ja sitten aina kun ampuu, se toimii yhdellä moottorilla. Ja aina kun se moottori liikkuu, niin myös muut moottorit liikkuu. Meneekö se niinku johonkin random asentoon vai? Joo. Tai se liikuttaa random vedosta aina joko vasemmalle tai oikealle tai ylös tai alas. Robotti piirtää molempien pelaajien, robotti itsessään ja pelaajamerkinnät tänne. Pelaaja pelaa täältä käyttöliittymältä tätä ristinollaa. Pelaajalla on käytössä nämä ympyrämerkit ja sitten robotilla on nämä ruksimerkit käytössä. Ja aina pelaaja pistää täältä, päättää mihin se haluaa merkinnän. Sitten robotti saa tiedon siitä, sitten se käy piirtämässä sen tänne. Sitten se itse miettii sen jälkeen, mihin se käy piirtämässä sit oman merkinnän ja sitten se päivitetään tänne kanssa niin kuin pelaajalle. Miksi tossa on 4? No se on sen takia, koska tää oli pikkasen hankala piirtää niin kuin varsinaista ympyrää. Niin 4 oli huomattavasti helpompi toteuttaa. Tekoäly on luotu sellaiseksi, että sitä on periaatteessa mahdoton voittaa. No ihan sama, mä oon hävinnyt, laitetaan Niin, että se robotti vetää sille pelaajallekin sen. Joo, se piirtää molempien merkinnän. Eli siis tää niin kun lajittelee 4 eri väristä palloa. Pallot laitetaan tänne. Ja sit se katsoo, tässä on värisensori, mikä ottaa yksitellen sen pallon. Sitten se näitä liikuttelee näitä portteja, että se menee tänne oikeaan häkkiin. Ja näillä on nämä tietyt häkit. Ja sitten tässä on toinen moodi, joka on pelimoodi,
Eli se niinku sanoo, täältä tulee käyttämistä, että yellow tai jotain vastaavaa. Ja sit sä laitat sen tänne. Sit silleen välttämättä se lajittelee myös silloinkin, mutta silleen mitään merkitystä, kun se pitää vaan nopeasti laittaa tänne. Tässä on tää UI, elikkä tää on nytten se lajittelumoodi, eli nyt kun me laitetaan palloja tonne, niin sit se kertoo, että kuinka monta punaista palloa on lajiteltu ja sit yhteensä laitat jotenkin sekaisin ja sit sinne kouruun vaan. Sinne vaan pallo. Nyt kato tähän. Ja sit tulee kaikki tommosta. Niin nyt vois testaa sitä pelimoodia. Eli siis sieltä tulee ääni englanniksi, että vaikka väri. Ja sit se näyttää myös sen tässä näytössä. Eli siis nyt se näyttää sen värin myös tuolla. Mut kannattaa kuunnella mieluummin. Yellow. Green. Nyt tulee voitto. Mä sain jo mitään. Mulla on oikein kaikki. Mulla oli siniset kädet. Se on pari semmoista reittiä, mitä pitkin pääsee. Yksi kaveri pelasi tässä 500 tonnia ja sanottiin, että jos pelaat 500 tonnia, niin tuot vitun kova jättä. Siis mistä saitte idean tähän? Se oli YouTubessa tai saman tapaisia. Joo. YouTuben innoittama. Joo. Ne oli tehty silleen, että niissä oli jotain kokonaan Lego-palikoista tää koko homma. Olisi pitänyt tehdä se hankintalista ja meni joku 600 € siihen, että olisi saanut ne kaikki palikat. No toi meni ihan hyvin. Oho, tuli ennätys. Tuliko teillä kiire tuossa loppuajassa vai onko tää aikataulussa? Meillä oli jotain lomia siinä välissä, omia lomia ja sen perusteella, että kuinka nopeasti toi liuhina pyörii. Toi oli hito hyvä. Nyt tuli highscoret sieltä. Eiku väärä suunta. Tää on vaikea tehdä näin. Ok. Siellä on. Tarkoitus olisi niin lähteä tästä liikenteeseen ja sitten ajaa tää meidän niin hieno rata läpi silleen, että käy aina noissa kaikissa eri värisissä pisteissä. Ei mitään sen kummempaa, että alun perin sen piti itse pystyä skannaamaan noita värejä, mutta meillä nyt on jotain teknisiä ongelmia tässä näin, että meidän värien skannaus ei nyt oikein pelitä. Että kun värien skannaus ei pelitä, niin sitten meidän ajan laskeminenkaan ei pelitä, niin kaikki pitää hoitaa vähän niin kuin manuaalisesti nyt. Pysyy se pystyssä, että niin kauan kun sitä menet tönimään, niin se on ihan solidi. Jos pidät nappia pohjassa, että sä menet eteenpäin, niin kaatuuko se jossain vaiheessa? Jos mä pidän nappia pohjassa vaan. Niin eteenpäin koko ajan. Ei näytä kaatumaan. Niin, et se ei saa mitään turbovaukkoja. Ei, tässä on vakionopeus, että tää ei kiihdytä hirveästi. Se piirtää ruudukkoon. Otetaan toi hiiripostilla. Pienellä taiteellisella fiballa lisättiin. Se on hyvä. Kyllä se varmaan tää. Ohjaukseen. Koska Ettei se mene liikaa. Niin, kuten niinku tälleen. Sulla oli hyvä video. Eikö se nyt saa sitten ei se kato, kun usein se pilotti, kato, kun nyt se pilotti luulee tyyli, että se on jossain täällä. Vaikka se olisi täällä. Sellainen esitys. Oliko sulla kyvyä? Tää on vielä lukenut. Oi. Ei se mitään. Ei pöytää. Voittava rata. Kyllä se aika... Kyllä se meni. Se on vesiliukasta, ei se haittaa. Okei. Joo, tää totesi nyt, että tää on voitettu peli. Ja näin. Tämähän on meidän jännittävä solmi- ja massapallopeli. Ammutaan tällaisella helkutin tyylikkäällä sarvikoino-robotilla. Sarvikoino, joo. Ammutaan sillä palloja reiästä ja eri väriset pallot on eri pisteillä. Uusi peli. Meidän todella hienossa käyttöliittymässä. Ja 5 kutiahan meillä on per peliä. Siellä sivulla näkyy niiden pistemäärä. Tätä ohjataan tällä infrapunasensoreilla tässä.
Niin ja sitten on tällainen kunnon viipasin. Viipasin. Joo. Täällä päällä. Pystyyköhän tänään tekemään yhtään pistettä. Ja sieltä lähtee ensimmäinen kuti ja se on ohi. Yleisö tahtoo maaleja, mutta pystyykö Tomi toimittamaan? Ja se kimpoaa. Viimeinen pallo, histanut pisteet, jännitys päällä ja suoraan maali, 30 pistettä. Pelataan tässä ristin ollaan. Pelaat ristin ollaan. Robottia vastaan. Mikä se väri on? Ollaan punainen. Tietokone on vihreä. Robotti on vihreä. Joo. Joo, se ei ole tarkoitus kyllä olla tämmöinen hyvälle pommi, että yksittäisiä kuluja vaan. Vielä yritetään katsoa se, saada sillä kontaktia. Kyllä tässä on saanut ainakin monipuolisesti ei toinen kai suojella. Voin. Joo. Oliko se päivitys ja luvia siinä samalla? Joo. Käännämme päätä. Nyt näkyy. Voitit pelin. Voitit pelin. Erikin luona viihdissä. Ei ole ihan suoriin noin viivat. Joo. Et se näyttää. Muutenhan toi toimii niinku käytännössä kuin 7 segmentti näyttää. Mutta Numeroa tulemaan. se ottaa aina, kun se on piirtänyt, niin se kestää aina vähän aikaa. Se tekee sen alle minuutissa kuitenkin. Itse piirtää tuosta nyt siellä 10 ja sen jälkeen 13. Nyt on 10. Joo. Se on 3. 13. Toimii. Yksi, kaksi. No mitä mä puhun? Miksi olet myöhässä? Mä koodasin kotona vähän.